Vuosi oli 1992 ja kaverin kanssa käveltiin Satakunnan katua pitkin kohti bileitä. Finlaysonilla oli tämmöiset 2-päiväiset bileet nimeltään Mindfuck. Oli paljon tiloja vapaina johtuen siitä, että teollisuus on lähtenyt muualle ja on paljon työpaikkoja lopetettu ja Suomessa oli silloin lama. Lasien helinästä tiedettiin, että täällä se bilepaikka on. Monet soitetut kappaleet oli ihan tuttuja ja oli tosi siisti kuulla niitä isolla äänentoistolla ja semmoitteessa isossa kaikuvassa tehdashallissa, missä on ihan omanlainen tunnelmansa. Sitä innostui jotenkin niistä kovemmista jutuista, mitä alkoi sitten tulla. Rankempi soundi viehätti ja se myös tuntuu hyvältä tanssia. Tanssityylejä oli varmasti yhtä monta kuin oli ihmisiäkin paikalla, että se on aika lailla semmoista vaan, mikä tuntuu tanssijasta itsestään hyvältä. Tosi paljon siellä tuli tanssittua ja oli tosi väsynyt sitten sen jälkeen. Voisi ajatella vuotta 1993 suunnilleen semmoisena kohtana, milloin on alkanut muotoutua erilaisia teknon alagenrejä vahvemmin ja sitten jonkin verran alkaneet myös eriytyä, että on erilaisia alakulttuureja, eri genrejen kuuntelijat ja tanssijat myös näytti erilaiselta ja oli selvästi eri lähtökohdista kotoisin olevia ihmisiä myös. Eräs näistä muotoutuneista alagenreistä oli hardcore. Oli tapana kuvata, että se on kuin heavy metallia tai punkkia koneilla. Se, että päätetäänkin särkeä rumpukone kokonaan, niin se on niin kuin semmoinen, mikä oli ihan mielenkiintoista tai erilaista. Joku vapautuminen ja kapina siihen rankkuuteen kuitenkin liittyy. Vanhemmat on työttömiä olleet silloin sitten, niin omat mahdollisuudet hankkia mitä musiikkilaitteita oli pitkään varsin heikot. Jouluna sain enolta Amigan, hänen vanhan tietokoneensa, jossa sitten oli sampleri myös mukana, niin sillä pystyin sitten alkaa tekemään. Tein monenlaista teknoa, myös hardcorea, tai oikeastaan aika paljon hardcorea. ...2000-luvun alussa oli jonkin verran taukoa musiikin teosta ja myös bileissä käymisestä. Silloin kun alkoi uudelleen tehdä tauon jälkeen, niin silloin alkoi myös kuunnella paljon musiikkia ja ihan YouTuben kautta sitten tuli vastaan jotain speedcorea. Kun kuuli speedcorea, niin se tuntui siltä, kun konekiväärillä ammuttaisi ja olisi vasten seinää. Se oli aikamoista kyllä. Ja jos tälle 90-luvun alussa se tekno, mitä silloin tuli, niin se oli jotain niin kuin täysin ennen kuulumatonta. Ja samalla tavalla sitten, kun kuuli hyvin nopeaa speedcorea, niin se oli taas uusi kokemus. Se, miten speedcorea tanssitaan sitten, se on tietysti määritelmäkysymys, että onko kyse tanssimisesta. Ei välttämättä ole mitään havaittavaa rytmiä sinänsä, minkä mukaan tanssisi, niin se voi joskus olla semmoista tärinää. Muinoin oli tietysti paljon mukana ihmisiä, jotka kuunteli rankempaakin teknoa. Sitten vanhemmiten niin monella näistä tämmöinen jotenkin sopimattomaksi katsottu raaka ja rujo musiikki on enemmän sitä jäänyt pois. Ja omalla kohdalla itse arvelee, että se, että on ollut työläiskodista, niin se jossain määrin vaikuttaisi siihen, että ei tule tämmöisiä tuntemuksia, että joku olisi sopimatonta siinä mielessä. Ei ole kehittynyt tämmöistä niin sanotusti keskiluokkaista makua, jolloin nyt sitten mieluummin tekisi jotain tyylikästä viinilasin äärellä ehkä kuunneltavaa teknoa, vaikka sitäkin voi joskus tehdä, niin kuitenkin pystyy myös ihan omalla naamallaan tekemään jotain todella rankkaa ja todella särkevää musiikkia.
90-luvun alkua ja 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen loppua, niin tietysti molempia yhdistää lama. Vaikka se on ollut niin kuin tosi iso ja vaikuttava lama, se ei näy tuossa teknossa niin paljon. Ehkä koska silloin se oli semmoinen tosiaan sukupolvikokemus käytännössä. Nykyään se on vahvemmin alakulttuuria kuitenkin, vaikka aina se on ollut alakulttuuri. Tietynlainen musiikillinen vallankumous se silloin on ollut. Siihen on liittynyt se, että on tietynlaisia laitteita ollut olemassa ja nyt ei ole semmoista tilannetta, missä vapautuu tosi paljon uusia tiloja tanssimiseen, kuten tällöin aikaisemmin nämä tehdashallit. Musiikki kuitenkin kehittyy aika paljon. Totta kai tämmöisiä murroskausia tapahtuu ja varmasti tulee jotain, mitä ei vielä pysty mitenkään ennakoimaan.